Media 177 rataan tutustumaan ja aikaa 7 minuuttia. Ja makseissa ollaan valmiina aloittamaan ja siellä ensimmäisenä koirana radalla jo menossa numerolla 501 Border Collie Laki ja Tiia Mäenpää Active Dogs. Valmistautuu 502 Indi, 503 Jolli, 504 Leon, 505 Nadi. Numerolla 501 Border Collie Laki ja Tiina Mäenpää Active Dogsista. Valmistautuu 502 Indi, 503 Jolli ja 504 Leo. Ja mediradalla vuorossa 325 Setlanin lammaskoira Netta ja Jennika Mattila Border Agility Team. Valmistautuu 326 Esteri, 327 Loukku ja 328 Puura.